Mun on pidehelle Laila Sombi Sandvik. Riadan ja pojassadan Peskinjärks. Smaba päihki, kuektimil ja markkanis mättäskuulus johkaräikä. Täpellekin must alkujoit. Ja kun skuuli jälkeen te färrimet markkani. Det är färdig mot mun färdigmanat internati. Färdigstoppes orrut uppe. Ja kodelle mikä ärkan för skolasta eli puhat Peskinjärki ja liidu paradiasta. Peskinjärka blev suäikis äydinkoulu. Mutta dat muu mataräjä. Anders Andersen biitti, det är ju bäskamma sudoude puhenemus karasjos. Son färri deike kasku käftsenplätsuede jai. Mutta son ikalkan pies horru täppe, kun tälleke ei se vältti määrätön, että Peskinjärka kai läntäkkär luemusatji. Mun kalinteeti kieltä, mutta mun on kuulla, te alkai tai takkar luemusatji taajaide. Ja tappeläädeuske naamat mahkas okta suolu, mikä otsudu fandremsuolu ja nuppisuolu oli mafsasuolu. Ja tatsai huvu, että tämä oli käypään mäin markkanis mannamalei Max Fandrem gili mihti tahtan alts tämän. Ja tahai kuivissa rahka etäkkär luepmo pähkeä eikä alts. Mutta mun ei tiedä takkär, että mun on kuullaan teuske. Mutta det lihkus satai karasjokka sierra geldan ja käftsenplätsuede kuudalui kuudas. Ja oktadei mun on kuullaan. En tiedä, että just, mutta oktei vuotsääsi on leida, että kalkau peskämpies horru täppe vai alkau färheeret. Ja dat keltä määräti ja otsai ja peskämpies sai horru täppe. Ja suumangis pähtit lädahket on horrut Peskinjärks. Ja tällä on puoli päihki pojasad, että millet suslekin jäljä määnä ja taht suu määnä ei mangis pähtit. Puol jäljä määnä ei mangis pähtit. Okta koht siis orru on Peskinjärks. Okta puol jäljä. Ta mangi muslävöi, ta horui, ta neideli naihtella markkani ja mutta suu mangis pähtit lämmäi huksin teihke. No että tällä takkar satsi kosmi lähti hui puudus, tällä hui epmus, lentu täppe, johka ja tällä njarka ja tällä vähän veltit. No että täppi paljon mihkeä. Tällä joskat, mutta missä optsäikille käsäikki hui olu, mutta tällä kun pesi pyyti luossa. Täällä piasadan taksahtin. Mutta täällä vielä fastimmis olu potjolo mut pirra. Ja täällä mä lämmässä nokta uussi tämän kiilätsis. Mun muistan, kun millimme mä nähätte, mi kiitat taimet täällä vuodai potjolo muiden kuuda johtaa eikä taavas tohku mierä kädäi. Ja tjokja mi fas vuordimet ei röftu luottan, että tammut tai november manusta pohti röftu luotta fastin. No että tiellä on lämmösen, että ja tappelekke pojassa määnä teoski, mutta tällä mi raavisolmut kehorru tappe, mutta mistä nupe päällä täällä on färrin takkar nuora paaramajulla määnä, no että täällä on jo männä. No että täällä tuivat, mi vaidju fasti nuora ollut muita ehkä. No, mutta oli teustan lahka, että kun skuuli kalki nälkit, te illan teus Peskinjärks skolan, että mun fältiin markkani
Ja teikki iljan käynyt. Nuotti mi färstimet orrut internats. Ja tämä oli aamasmäilemi. Mun kaldeus immähtän tarukella kuhkin erikku pohtin tohko. Ja tämä leke manga tekkär isturas tähpähusa. Teoske ko aamas olu aamas määnät ja aamas ollesolomot. Ja numo internats leahte to piljan koske koston sähtet okto. Toni pällin it chirruke okto tan jako just oman hipsit to te ja laatni chirrut te oli kaalu järä pahtenna te oli. Mutta todista munkin sturrun teoste mun piirikin pueriput. Mutta tämä oli illupäivi kidat, kun minä piäsän hanvuelikin rektut. Ja tämä oli nu, että minä kun vulkimme skouli tjoktjat, ja det nåi min skola kasku och den skapmamano. Ja tälle pohti älkki pohtimana skouli, kun tälle lekkisi vähemmän johtan teikki. Ja det fastin leimis älkki mi fastin skouli mangil bässätsi. Ja det leimis skolas kita käsimaan tai käsimaan. Det oli tienne mai kohtu tekkär vuosista skola johkimis. Ja nada oli alu kal pies rektu tahli viekka. Mutta skola ja rektu oli kaikki mäinme. Mun oppin hui johtilihat tahmi skolasta tähpähuvadan in kille muisteli rektu kun oli hui väivi. Ja tahmi ruoftustähpähuvadan in muistelan skooli kun toppe ei äddin. Toppe ei äddin min ellimammi tahla täppä. Tälle teoski madde tekkär obdamierka muudat leitä misli okta nuora hirma shia uophäjit matariuku. Mä emme siivu musi mihke suu ektui taatja musta ladat systeema ja tahke häjän muistelan asu tällekin pitään pari kui olomuikin häi tehtan tämän ihmisen maidemin ellinpirra läpi. Ja det okti tahtuda huophäjiä, että mikä alkat täyni hiedämme laanja. Ja mun pojassatin hahkuluhte ja toppe mi tällekin kuekte laanja ahkustous. Ja toppelimme mi ätni ja muu kuekte vielä ja muun ja ahku. Ja misli okta oadinlaatnia ja tälle okta tat kiefkan tai jotat orrun tat laatnia kosmi päivi hommaimet tai hyleimet. No ja mun smihtiin hirma ei kuoppalaanjassa mun akan täynyt. Mutta kaamnahin lähtetään kiefkana, jos mun tämän täynin, toppela nuolu takkar mä hänkäis senjiun ja nuolu täynin, mutta sun mun in killetan tak, mun täynin tämän nuodillan ja toppela nära sienka ja okta päyti ja uuna. Nuotta oli älkit täynyt. No ja mun täynin tämän ja pukti nuo päijäi tjäihin. Ja lohkaa, että ihan alkaa tullaatnia. Mulla on joo, täällä mulla on ja täppä mun nuodan ja tjujuhin kuitenkin onks mun nuodan väl. No ja tämä päätiin vaivi ja tänne. No ja mangillans mehtän teoske tammialasta oli just soni pojassa tämän takkar ruoftus, koska mä näin niin sierra laatnia. Te mun kalin jääk oktaja miske horimme internats. Leir pojassa tämän takkar ruoftus, koska mä näin niin sierra laatnia tämän äike. Täällä mangil suodi. Täällä odaikäisesti, että mä näin sierra laatnia. No, det oli just att mun kamlahin att det munin i mun aiku ruoftupirra alkustu den riukuimui. Mutta det oli tjoktja skapma. Ja musli tekkär
no, mullekin teoske mä jo lävin käftinka skolasläkt, kun mutta millä me huolekaan meidän kieva heittäkään riukupiktsin omi kohtuudet. Ja musta tekee hui ashis liinis korjuvun sörtta jo velpu. Ja det tahtoivat tällä sama riuku. Puoli mielellä on musta, että on kalfertin kiertuhi, että mun en siivahata mun siivahatan den systeema, jota ei se välttämättä äijä muistella makkar, osa olemalla manna nuopägin. Det hasta muu akpuhtok sulat niin, ta horrum meidop. Ne on mun pohtin toki ja muistella, että nää puolasin, tällä jos puoliska. Det ikalka världsi tekkär biktsion. Ja tjai har ett skap siste suslike takkar ullu tjublat. Ja ullu vuolpu ja tekkär korjuvun tekkär assast teoske. Ja mun lekin ju nu storis att mun hiehpanin kun mun ätnellä nie jalla att ite att I heive tekkär biktsion världsit skapman. No, että mun nullin erittäin vuolpu, kun pohtin laatni ja vältsimme tästä äikki käftin. Ja muistelin, että näitä nie ei saahti, mutta että ne lohkaisuusin, joka räddi astit, tekär ossas linje, kun me silloin teuskin nubueri räddi ähtsille jäppän ja että niille johtu 3 määnä. No, että jalangal räddi äälik ja että niepä mähtänkin teosti, että se on mähti saamipiksi. Ja tohkallekin mus olamalahkai. Mus leikki käfti ja mus leikki kaapmata ja mus leikki linji ja visut. No, että saamipiksi tohkallekin olama ja legga ja visut, mutta riukupiksi ei mähtänkä lähtne. Ja tämä on vähtäaidan, että mun vähän hiehpanin. Ja mangillan teos mehtän, että kan mun mielestä leikkiä, että huophädjikin vartnuhe me pohti teikki. Mä häijän kuullaankin äijä tehtan, että makkar koosasi pohtit. Ja makkar veredän mus, mutta tämä oli teosta taruituhtin äikin. Ja mun on pojassa, että kiittää nuora vuoda äikäi, tämän just värrämus taruituhtin. Mutta peskinjällä olematta häihtän saamastamista, häihtän saamepiktsikin ja hämis. No, että ehkä me häihtän joikamis, ehkä me häihtän maitetakkaan saamevuoda. No, että me piesaimme pojassa tämän saamelodjan lihkä. Ja avtju, ja musli ätnitakkaan meili hui rävvi, kun mun mäirimäi vuolikin, että toni aika hiehpanat kiiton läht. Toni aika hiehpanat hetsi saamevuodan. Mutta just on porka paaha, ei vaatsu hiehpanit. Mutta kiiton lähtään niin aika hiehpanat ja kielä kalihaga vajaltuhtit. Kodat liipei tähpä huonta näikä, että olemme manne mättässä, että mattemanusta vajaltuhti saamikielä. Mutta minä halkan tarpsitan takna, että mun kaamnahin kun räävis, en på rääväs muvin, että muu okta muu porkku, jonka alkaa lähteä anna, että tuolla saamevuoda. Hallas saamikielä, uophis saamikielä ja läks saamelus. Impu erihinkin hiejuhku hierät.